Praise the Lord. On todella mahtava olla täällä, koska kokee, että Jumalan henki on täällä. Ja Jumala haluaa puhua meille. Ja nyt kun on ollut tämmöinen erityinen aika, kun on ollut tämä korona ja seurakunnat on ollut kiinni ja monet on, mäkin olen käynyt vaan, tämä on toinen kokous nyt sen koronan jälkeen, live-kokous. Niin oikein kokee semmoista Jumalan voimaa, että Jumala haluaa virvoittaa meidät ja Jumala haluaa puhua meille. Ja tänään ollaan yhdessä hengessä, janotaan Jumalaa. Meillä ei ole kiire tänään mihinkään. Me ollaan tultu tänne sen takia, että me kuultais Herran ääni, jotta me voitais vahvistua uskossamme, jotta me saatais kuulla eläviä sanoja taivaasta. Ja Jumala haluaa antaa niitä, kun me ollaan rukouksessa. Ja Jumala haluaa kohdata meitä. Ja itsekin koki semmoista vapautta, kun Seren tuota lippua heilutti, niin mäkin eka kerran sitä tuossa heilutteli. Mä oon aina naureskellut, kun tässä me oltiin, niin kuin Ilpo on tuommoinen aika eläväinen kaveri ja sitten Hannu on tuommoinen aika eläväinen kaveri. Ja sitten meitä yhdistää semmoinen tekijä, että me ollaan kaikki eteläpohjanmaalaisia. Ja meidät tunnetaan siitä, että me ollaan tosi jäykkiä. Mutta sitten jotenkin ajattelee, että Jumala on meissä jotakin päässyt tekemään, kun se... Niin me ollaan mahdottoman Jumalan kanssa tekemisissä, joka tekee mahdottomia asioita. Ja kun tiedän meidänkin kaikkien taustat, niin on löytynyt, että elämässä on ollut kipua. Ja elämässä on ollut vaikeita aikoja. Mutta Jumala tekee ihmeellisiä asioita. Ja Jumala on tuonut ilon ja vapauden. Ja sitä hän haluaa antaa myös sinun sydämeesi. Ja tänään rukoillaan sitä, että Jumalan voima pääsee vaikuttamaan. Oikein viime aikoina miettinyt sitä, että mikä on evankeliumi. Koska näin länsimaissa me ruvetaan ajattelemaan, että evankeliumi on jonkinlainen tiedollinen sanoma, jonkinlainen filosofia tai tällainen, että kun mä osaan sen selittää oikein viisaasti, niin toinen ymmärtää sen. Mutta ajatella, että mikä on evankeliumi? Se on uutinen. Se ei ole tämmöinen informaatiopaketti, vaan se on uutinen. Ja Raamattu sanoo, että se on hyvä uutinen. Hyvä uutinen Jumalalta ihmisille. Ja se on suora ilmoitus. Se ei ole mitään monimutkaista. Evankeliumissa on Jumalan voima pelastukseksi. Näin sanoo Raamattu. Se ei ole mitään monimutkaista, vaan se on hyvin yksinkertaista. Eli evankeliumi on tätä. Oli ongelma, synti. Mutta Jumala halusi ratkaista sen ja Jumala ratkaisi sen Jeesuksessa Kristuksessa. Hän lähetti oman poikansa tänne kuolemaan meidän syntiemme puolesta. Ja kaikki se oli voimaa, koska Jeesus voitti vihollisen voimat ristillä, Golgatan ristillä. Jeesus voitti kuoleman. Jeesus ylös nousi haudastaan. Tämä on voiman sanoma. Sitä apostolit julisti, että hei, se Jeesus Messias, se voitti kaiken pahan. Se voitti sielun vihollisen vallan. Ja se oli se sanoma. Ja hän voi antaa anteeksi sun synnit. Ja sä saat voiman uuteen elämään. Sä saat voiman sun sisäiseen maailmaan. Ja sitä he julisti. Ja kun me julistetaan sitä, mitä alkuseurakunta julisti, niin me saadaan niitä tuloksia, joita alkuseurakunta sai. Ihmeet ja merkit, ne seuras julistettua sanaa. Ei sen takia, että ne oli niin viisaita tai oppineita, vaan sen takia, että he korottivat yksinkertaisesti Jeesuksen Kristuksen nimeä ja Jeesuksen Kristuksen voimaa. Ja sitä mun sydän janoaisi tänään, että me saataisiin korottaa Jeesuksen Kristuksen nimeä ja Jeesuksen Kristuksen voimaa. Ja sallikaa meidän pohjalaisten innostua, kun me ollaan elämässä koettu niin kovia aikoja, että nyt kun me saadaan olla vapaita, niin eikö me saada olla tämmöisiä kuin, miksi Jumala on meidät tehnyt? Tekee niin hyvää joskus innostua. Ja sitten antakaa sekin anteeksi, että me kuitenkin niin kuin innostutaan oikeista asioista. Ei olla raviurheilijoita, vaan ollaan ymmärretty, että kun päästiin tuonne kadulle julistaa evankeliumia, niin Ilpo oli ihan niin kuin pikkupoika, se täris ja värisen, kun päästiin sinne kadulle, se oli niin innoissaan. Että me ollaan innostuttu tästä asiasta, koska Jumala tekee suuria asioita, koska Jumala pystyy auttamaan ihmisiä, koska Jumala näkee meidät tällä hetkellä. Ja evankeliumi, mitä se on? Se on maailman tuorein uutinen, koska se tapahtuu silloin, kun me sitä julistamme. Kun me julistamme, että Jeesuksella on voima parantaa meitä, niin hän parantaa meitä tänään. Kun Jeesuksella on voima antaa syntejä anteeksi, hän antaa syntejä anteeksi tänään. Ja Jeesuksen veressä on voima. Jos jollakin on oman tunnon syytöksiä, niin tänään on voima läsnä. Jeesus haluaa puhdistaa sinua. Jeesus Kristus.
on täällä meidän keskellämme. Ja Pyhä Henki alkaa toteuttamaan tätä evankeliumin julistusta, kun me julistamme sitä voitelussa ja voimassa. Ja mikä mun sydämellä on ollut, tuo hyvin yksinkertainen asia, se on parempi sanoa heti tähän alkuun, ettei unohda sitä tässä kaiken keskellä. Mutta tällainen ajatus on mun sydämellä. Kun me oltiin tuolla kadulla, siellä oli paljon ihmisiä, jotka että minä rukoilen ja mulla on alkoholiongelmia, mutta mä rukoilen joka ilta. Ja näki semmoisen kaipuun ja halun Jumalan puoleen. Kuuli noista ihmisistä, että he etsivät Jumalaa ja toinen, että minä luen Raamattua. Ja tämmöisiä viestejä tulee näiltä ihmisiltä. Ja silti elämä on sekaisin. Ja kun mä mietin tuota, että mikä on se ongelma, niin se ongelma on tämä. He eivät ole antaneet hallintavaltaa Jumalalle. Ja kun tämä asia ei ole neutraali, Jeesus haluaa tehdä meidät vapaaksi. Mutta luontaisessa tilassa ihmisen sydämessä ei ole vapaus. Siellä hallitsee synti, siellä hallitsee pelko, siellä hallitsee himo, siellä hallitsee ylpeys. Ja meidän pitää antaa se hallintavalta hänelle, jotta hän voi tehdä meidät vapaaksi. Ja myös kristityn elämässä, jos me halutaan päästä eteenpäin, me halutaan nähdä niitä hengellisiä voittoja, niin meidän täytyy antaa täysi hallintavalta Jeesukselle, koska hän tietää, mitä hän tekee. Tässä Leijan todistuksessakin, niin ajatelkaa tätä todistusta. Joku antoi hallintavallan omista varoistaan, omasta rahastaan, Jumalan valtakuntaan. Antoi tuon 25 euroa, mutta sitten tämä pastori antoi hallintavallan Jumalalle. Ja mitä tapahtui? Siellä on kirkko, jossa on katto tänä päivänä. Valtavia asioita tapahtuu silloin, kun me annetaan hallinta, valta Jeesukselle, Kristukselle. Ja tänään mä rukoilen, että me voitaisiin yhdessä tutkia itseämme, tutkia meidän elämiämme ja antaa kaikki hallinta, valta Jeesukselle, Kristukselle. Ja myös tässä tilaisuudessa, jotta me voitaisiin julistaa, että Jeesus Kristus on täällä läsnä ja hän tekee voimallaan suuria asioita. Hänellä on kaikki hallinta, valta. Sitä me julistamme, sitä on evankeliumi. Me julistamme sitä, että Jeesus on voittanut. Hän on jo voittaja. Me julistamme Jeesuksen voittoa kaikkien valtojen ja kaikkien voimien ylitse. Jeesus voitti kaiken. Hän voitti kuoleman. Hän voitti synnin vallan. Hän tekee synnin orjat vapaaksi. Hän voitti vihollisen vallan. Hän voitti ihmispelon. Hän voitti kaiken, joka ihmissydämessä hallitsee tai yrittää hallita. Hän on voittanut ne ja hän tekee, hän haluaa tehdä sinut vapaaksi. Ja Raamattu sanoo, että kenet ihmisen poika tekee vapaaksi, kenet Jeesus tekee vapaaksi, niin hän on todella vapaa. Ja luetaan yhdessä Raamatun kertomus, mistä me löydetään tämä ongelmatilanne. Tämä on Markuksen evankeliumista 10. luku ja rikas nuorukainen. Tämä on meille tuttu tarina. Täältä löytyy kertomus rikkaasta nuorukaisesta. Luku 17, hän tulee Jeesuksen luokse ja kysyy tällä lailla, että hyvä opettaja, mitä minun on tehtävä, että minä perisin iankaikkisen elämän? Ja tämä on hyvä kysymys, koska tästä on kyse evankeliumissa. Tästä on kyse. Sen takia Jeesus tuli tähän maailmaan, jotta hän voisi pelastaa ihmisiä helvetiltä. Että me voitaisiin saada iankaikkinen elämä. Ja tämä nuorukainen kysyi tämän kysymyksen Jeesukselta. Ja Jeesus ikään kuin jatkoi tätä ajatusta hänelle, että no sinä tiedät käskyt, että älä tapaa, älä tee huorin, älä varasta, älä anna väärää todistusta. Ja tämä mies jatkoi, tämä nuorukainen jatkoi tällä lailla, että opettaja, kaikkea tätä minä olen noudattanut nuoruudestani asti. Ja ajattelin, että Raamatusta jokainen on syntiä tehnyt. Jokainen on Jumalan kirkkautta vailla. Ja Raamattu sanoo, että joka on rikkonut yhdessä kohtaa, on rikkonut kaikissa kohtaa. Ja Jeesus kuuli tästä nuorukaisen äänestä, että nyt tässä ei ole kaikki kohdallaan, että tässä on uskonnollinen ihminen, joka yrittää jollakin suorituksilla tulla Jumalan valtakuntaan, iankaikkiseen elämään. Tämä tilanne ei ole se, mitä tämä nuorukainen sanoo. Ja Jeesus jatkoi tätä puhetta tämän nuorukaisen kanssa, että ja tässä sanotaan vielä näin kauniisti, että Jeesus katsoi häneen ja rakasti häntä.
Elikkä Jeesus tullut sinne väittelemään ja nolaamaan ihmisiä, että sinäkään et tiedä mistään mitään, vaan hän oli siellä rakastaen ihmisiä. Ja hän antoi meille hyvän esimerkin myös sanan julistajille ja sille, mitä me tehdään seurakunnassa. Tämäkin kokous ja tämäkin saarna, niin mä rukoilen, että tämä saisi syntyä Jumalan rakkaudesta. Ja että Jumalan pyhä henki voisi vaikuttaa ja tutkia meidän sydämiämme täällä tänään. Ja Jeesus rakasti tätä nuorukaista ja sanoi, että yksi sinulta puuttuu. Mene ja myy kaikki, mitä sinulla on, ja anna rahat köyhille, niin sinulla on aare taivaassa. Tule sitten ja seuraa minua. Eli Jeesus tiesi, että mikä tämän nuoren miehen ongelma on. Hän tiesi, että hallintavalta sillä sydämessä oli jakautunut. Tämä mies oli kyllä uskonnollinen ja toteutti varmasti paremmin kuin monet muut näitä käskyjä, koska julke sanoo tällä lailla, että minä olen pitänyt näitä käskyjä. Hän oli varmasti hyvin onnistunut kaveri, mutta siellä oli ongelma. Hallintavalta, sitä ei ollut täysin luovutettu Jumalalle. Siellä oli rahan himo, koska Raamattu sanoo tällä tavalla. Mutta mies synkistyi siitä puheesta ja lähti pois murheellisena, sillä hänellä oli paljon omaisuutta. Ja tästä me päästään tämän päivän sanoman ytimeen, että me ei voi olla jakaantuneita. Meidän tulee antaa täysi hallintavalta Jeesukselle Kristukselle. Ja tämä on tie vapauteen. Jos ajattelet omaa sydäntäsi, silloin kun sun sydämessä on hallintavalta, vaikka ihmispelolla, niin etkö tee päätöksiä ihmispelon mukaan silloin? Tai jos sun elämässä on hallintavalta päihteillä, niin eikö sun päätökset ala menemään niiden päihteiden mukaan? Me nähtiin tänään tuolla Kotkan torilla, että oli monia ihmisiä, jotka olivat vilpittömiä ja olisivat halunnut tulla tänne tilaisuuteen. Mutta hallintavalta oli jakaantunut sydämessä ja siellä he joivat olutta ja oli hallintavalta pielessä. Synti oli tullut sydämeen. Ja tämä Raamatun kohta on jotenkin eriskummallinen senkin vuoksi, koska tämä ei käy ihmislogiikkaan. Ikään kuin tämä nuori kaveri, ehkä ihmisenä voisi sanoa tällä lailla tuolle rikkaalle miehelle, että hei, ota rahat mukaan ja tehdään tämmöinen hieno lähetysjärjestö, että nyt me saadaan hyvä toiminta käyntiin. Mutta Jeesus väisti niin kuin tämänkin puolelle, että hei, mä en halua sulta mitään näitä sun onnistumisia, että oot noudattanut mitä tahansa uskonnollisia juttuja, niin en tarvitse niitä. Tai että sulla olisi rahaa. No me ei anna pois ne kaikki rahat. Ei sun tarvitse niitä mukaan ottaa, kun mä haluan sun sydämessä. Sitä Jeesus sanoi. Mä en tarvitse sun rahoja. Mä haluan sun sydämen. Ja sitä Jumala on tullut etsimään. Meidän sydäntämme. Ja oikein rukoilen, että Jumala saisi sillä lailla vaikuttaa, että tänään meidän sydämessämme tapahtuisi päätöksiä, että Jumalan hallintavalta saisi astua sinne. Ja Jumala vapauttaisi meitä niistä muista tämmöisistä voimista, jotka siellä taistelee. Ja jos tämmöinen välikysymys, niin onko kukaan taistellut tämmöisen asian kanssa? Onko tullut koskaan ihmispelkoa? Onko koskaan tullut huolia, murheet on ollut siellä ensimmäisenä, tulee sydämeltä tällaisia? Eli tämä on todellinen taistelu. Mutta Jumala haluaa, että me saadaan olla vapaita. Mutta opetus tässä kohtaa oli se, että tämä nuori mies synkistyi siitä puheesta. Ja mitä olette mieltä? Ajatelkaa tuota tilannetta. Jumala oli tullut ihmiseksi. Israelin Messias oli tullut ihmisten pariin. Ja hän etsi siellä opetuslapsia. Ja voi että, ajattelepa, Jeesus puhuu sen nuoren rikkaan miehen kanssa. Niin tämä nuori rikas mies olisi voinut, että minä myyn kaikkia. Minä lähden seuraamaan sinua. Ja ehkä Raamatussa olisi yksi kirja hänen nimensä mukaan. Mutta hän meni ohi Jumalan kutsusta ja ei tehdä samaa virhettä. Annetaan Jumalalle kaikkemme. Eletään tämä elämä Jumalallemme. Ja haluan lohduttaa sua siinä, että jos tuntuu, että voi että kun meistä aina tuntuu, että me ollaan vanhoja, ollaan minkä tahansa ikäisiä, niin aina, että kun on mennyt vuosia hukkaan. Mutta ajattelet, että kun on mennyt elämästä paljon vuosia, niin älä murehdi sitä. Koska ne päivät, jotka on jäljellä, ne ratkaisee. Hannu sanoi tässä kokouksen alussa tämän raamatullisen logiikan, että eilinen on mennyt. Huomista ei vielä ole. Me eletään tässä hetkessä. Ja tässä hetkessä me tehdään näitä päätöksiä. Ja tämä hetki ratkaisee. Eiliselle ei ole mitään merkitystä. Huominen ei ole vielä tullut. Mutta tänään Jumalan pyhä henki puhuu sinun sydämellesi, että anna kaikkesi hänelle ja ole uskon sankari.
Tämä päivä ratkaisee. Jos tänään sä uskallat antaa kaikkes Jumalalle, niin tiedätkö, sä saat elää ennen kuin sä kuolet. Mä ajattelin, että eikö se ole elämää kuin Serenkin, että hän sai heiluttaa tuota lippua, että ei välittänyt ihmisistä, sai olla vapaa, sai elää. Tai sitten vähän me pohjalaiset, että mekin uskalletaan tanssia tää. Koetaan, että me saadaan elää. Ei tarvitse välittää ihmispeloista, ihmismielipiteistä. Eikö tuo sitä, mitä me kaikki janotaan? Ja hei, me ollaan kaikki erilaisia. Ei me kaikki olla Hannuja, ei me kaikki olla Ilpoja, ei me kaikki olla Artoja. Meitä on vaan kaksi tänään täällä. Joo, ei. Mutta hei, me ollaan kaikki erilaisia. Ymmärrätkö, mitä mä tarkoitan? Jos sä haluat olla hiljaa, niin on hiljaa. On semmoinen kuin oot, mutta on vapaa. Ymmärrätkö? Tuo on vapauden sanoma. Jeesus haluaa vapauttaa sut olemaan sitä, mitä sä oot. Ja sä oot juuri hyvä semmosena, kuin sä oot. Sä oot juuri semmoinen Jumalan luoma taideteos sellaisena, kuin sä oot. Jumalalla on tarkka suunnitelma, tarkka tehtävä sun elämällä. Ja hän haluaa vapauttaa sut, jottei sun tarvitsisi toistaa näitä samoja virheitä, mitä tää rikas nuorukainen toisti. Jotta sä voisit elää, ja kun kuolema korjaa sut, niin sä voit sanoa, minä elin Kristukselle elämäni, minä elin hänelle, minä palvelin häntä. Ja silloin sä oot voittaja. Ja tätä mun sydän janoaa. Ja mä koen, että me ollaan etenemässä semmoiseen aikaan, että meidän todella tulee tehdä valintoja ja päätöksiä. Koska ei tämmöinen kahden tien kulkeminen, se ei tule toimimaan. Meidän pitää valita. Tiedättekö Israelin kansaa, kun vietiin erämaasta kohti luvattua maata, niin siellä tapahtui tilanne, missä nämä kaverit, ne kävi välillä vähän palvomassa Baalia ja sitten ne taas tuli Jumalan luokse ja ne heilu puolelle ja ne heilu toiselle puolelle. He olivat epävakaita siitä, mitä he tekivät. Sydämen hallintavalta ei ollut elävällä Jumalalla. Ja ennen kuin he astuivat sinne luvattuun maahan, niin koko kansa kerättiin sinne autiomaahan. Ja Joosua puhui heille, että valitkaa tänä päivänä, ketä palvelette. Oli tullut hetki, jossa tuli valita, ketä te palvelette. Ja Joosua sanoi tällä tavalla, mutta minä ja minun perheeni, me palvelemme Jumalaa. Ja kun sä teet tämän päätöksen, niin sä et tuut koskaan katumaan sitä. Monta kipua, monta haastetta voi tulla matkaa, mutta mikä ilo tänäänkin oli, kun minä ja minun perheeni, me julistettiin evankeliumia tuolla Kotkan torilla. Niin siitä syntyi valtava ilo, että me ollaan tehty oikeita päätöksiä. Ja Jumala voi mahdollistaa tämän sinun elämääsi. Jos sinä annat Jumalalle hallintavallan, niin pelko poistuu. Ja rohkeus tulee sijaan, koska Raamattu sanoo, että hän on vuodattanut meidän sydämiimme, ei pelkoa, vaan Pyhän Hengen voiman. Hän on vuodattanut Jumalan rakkauden, Pyhän Hengen voiman kautta meidän sydämiimme. Ja tämä on evankeliumia. Jumala haluaa antaa meille voiman. Tämä on voiman sanoma. Jumala haluaa nostaa heikot ja hän haluaa auttaa heikkoja. Hän haluaa antaa uuden voiman. Hän haluaa antaa uuden rohkeuden. Ja se ei perustu inhimillisiin kykyihin. Ei siihen, kuka sinä olet, vaan se perustuu Jumalaan. Jumala etsii vaan uskon sankareita, uskon naisia, uskon miehiä, jotka oikeasti uskovat tämän, että kun minä annan kaikkeni Jumalalle, niin tämä on mahdollista. Kaiken minä voin hänen kanssaan, joka minua vahvistaa, sanoo Raamattu ja se on totta. Ala elämään Jumalan sanan mukaan. Sinä pystyt kaikkeen, joka ikiseen haasteeseen, joka ikisestä tilanteesta on ulos pääsy. Jumala on sinun kanssasi, mutta taistelukenttä on sydämessä. Mikä siellä hallitsee? Ja hei, tänään niin koen, että tämä on ikään kuin tämmöinen varustautumisen paikka. Täällä voi olla ongelma, että jollakin on synti, joka hallitsee sydämessä. Jumala haluaa vapauttaa. Jeesuksen veressä voima pestä meidät puhtaaksi. Mikä tahansa voima siellä onkaan, niin Jumala pystyy vapauttaa. Mutta sinun tulee tehdä päätös. Sinulle on annettu se valta. Kaikki muu voima, kaikki muu on ratkaistu sinun puolestasi. Sinun puolestasi on jo kuoltu. Sinun syntisi on jo sovitettu. Sinulle on varattuna Pyhän Hengen valtava voima. Kaikki on valmista, jos sinä vaan suostut siihen ja sanot, että tässä on minun sydämeni hallintavalta, niin sen jälkeen asiat alkavat tapahtumaan. Ja tämä on se taistelukenttä, joka meidän sydämessämme on. Ja kun monesti seuraa meitä kristittyjä, niin meissä on kahdenlaisia kristittyjä. On sellaisia kristittyjä, jotka haluaa
ikään kuin seurata Jeesuksen opetuksia ilman Jeesusta. Ne opetukset on hyviä, mutta ei mun tarvitse nyt niin paljon käydä seurakunnassa tai sitä omaa elämää, että kunhan mä niitä hyviä opetuksia seuraan, se piisaa. Tai sitten on ihmisiä, jotka haluavat seurata Jeesusta ilman hänen opetuksia. Että kun mä seuraan Jeesusta, mä voin elää sitten vähän niin tai näin ja tehdä vähän syntiä ja virheitä ja tällaisia. Että tällainen niin kuin uskotellaan itselle, mutta tämä paketti on tämmöinen kokonaisvaltainen antautuminen, hallintavalta sillä tavalla, että sä seuraat Jeesusta ja sä seuraat Jeesuksen opetuksia. Silloin alkaa tapahtumaan, koska mikä on usko? Meidän uskomme on se, että me uskallamme seurata niitä Jumalan lupauksia, Jumalan sanaa. Me elämme sen mukaan, kun Jeesus opettaa meitä, niin silloin asiat alkavat tapahtumaan. Ja jos ajatellaan niin tätä hallintavaltaa, niin miten voit sanoa tällä tavalla, että mä elän Jeesuksen kanssa, mutta mä jatkuvasti valehtelen. Niin onko se hallintavalta silloin annettu Jeesukselle? Tai että mä elän Jeesuksen kanssa ja mä jatkuvasti varastan. Onko silloin se hallintavalta annettu Jeesukselle? Mutta ajattele, mikä vapaus, kun tänään sanot Jeesukselle, että minä haluan ojentaa mieleni Jumalan sanan mukaan. Ja minä haluan seurata sinua. Niin silloin alkaa tapahtumaan. Silloin Jumala vie sinua eteenpäin. Ja silloin saat kokea sitä Pyhän Hengen voitelua, joka tulee taivaasta, niin että saat kulkea voittajan askelissa. Ja mä en puhu tätä mitenkään teoreetikkona, koska mun ongelma oli tämä. Ikään kuin kahden tien tallaus. Ja mä etsin siihen itse tämmöistä niin kuin ymmärrystä, että mikä meni pieleen. Ja ongelmana ei ollut se, että mä olisin ollut liian heikko. Koska me ollaan kaikki heikkoja. Mutta ongelmana oli se, että mä en antanut hallintavaltaa Jumalalle. Ja mulla meni kauan siinä. Ja sitten kun mä sain tehdä sen, niin mä näinkin, että hei, mahdottomat asiat alkaa muuttumaan mahdolliseksi. Koska Jumala tekee meidät vapaaksi. Koska Jumala parantaa meitä. Koska Jumalalla on voima muuttaa asiat. Hän luo uutta meidän persoonaamme. Hän korjaa meitä. Jos me annamme vain hänelle hallintavallan, me emme tiedä mitä tehdä. Mutta hän tietää mitä tulee tehdä. Ja hän tietää minne meidät tulee viedä. Ja kun me annetaan Jumalalle hallintavalta, niin aivan upeita, fantastisia asioita alkaa tapahtumaan. Me aletaan kulkemaan Pyhässä Hengessä. Ja kun me kuljetaan Pyhässä Hengessä, niin me ollaan oikeassa paikassa, oikeaan aikaan, tekemässä oikeita asioita. Niin kuin me olemme tänään täällä Jumalan sanan kuulossa. Pyhä Henki vaikuttaa. Me ollaan oltu kuuliaisia Pyhälle Hengelle. Me voitaisiin olla monessa muussa paikassa. Osa meistä voisi olla vaikka baarissa. Osa voisi olla jossakin syntielämässä. Mutta me ollaan valittu kulkea Kristuksen polkua ja me ollaan oikeassa paikassa oikeaan aikaan tekemässä oikeita asioita. Mutta jos sä kuljet omassa viisaudessa, niin sä oot väärässä paikassa, väärään aikaan, tekemässä vääriä asioita ja siitä tulee paha maku suuhun. Siitä tulee suru elämään. Mutta kun saa elää Jumalan suunnitelmissa, niin saa iloita siitä, että näkee Jumalan tekojen tapahtuvan, näkee suuria asioita, joita Jumala tekee. Ja hän tekee niitä. Ja hän auttaa ihmisiä. Ja sen takia meidän tulisi kulkea kuuliaisena Jumalan askelissa, jotta me voitaisiin kulkea Pyhän Hengen johdatuksessa. Ja älä murehdi tätä asiaa, koska kun me ajatellaan, että tämä on niin monimutkaista, mutta tämä ei ole. Kun me yritetään tänäänkin tuolla Kotkan torilla, niin yritettiin kertoa näille kavereille, että hei, sun tulee syntyä uudesti. Ei sun tarvitse jotenkin, että sun pitäisi keksiä vastaus kaikkea ja muuttua ja tehdä monimutkainen prosessi, vaan syntyä uudesti. Elikkä kyse on Pyhän Hengen voimasta. Mutta huomaatko, sielläkin on se hallintavallan taistelu takana. Näillä ihmisillä olisi heti instanssi, heti olisi vastaus, heti Jumala toimisi, heti Jumala pystyisi vapauttaa, Jumala pystyisi vaikuttaa. Mutta kun se taistelu onkin siellä sydämessä. Ja he ei ymmärrä sitä, että Jumala haluaisi tehdä kaiken heidän puolestaan. Ja kerran mulle tuli itselle tästä opetus, kun me oltiin tämän Violan kanssa Lidlissa ostamassa spagettia. Ja sitten mä katson siitä, että siinä on sellaisia spagettijuttuja, mitkä oli italialaisia. Sitten mä sanon tytölle, että ostetaan näitä, että eikö nämä sulle maistu, kun sä oot puoliksi italialainen. Niin sitten tyttö sanoi niin, että ei isi, että kyllä minä olen kokonaan italialainen. Että minä olin kokonaan mamman vatsassa.
se korjasi heti tilannetta, että minä olin kokonaan mamman vatsassa ja mua nauratti se tilanne, että olipa viisaasti sanottu. Mutta sitten kun mä luin Raamattua, että meidän täytyy uudesti syntyä ylhäältä. Ja mä ajattelin, että me synnytään kokonaan. Ei me synnytä ikään kuin, puoliksi, vaan Jumala tekee täysin valmiin prosessin. Ja hänellä on voima itse kullekin. Se on hänen tuotos. Se on hänen voimansa. Se ei ole meidän voimamme. Mutta meidän tulee löytää se sydämen tahtotila, että me annetaan Jumalalle kaikki hallintavalta. Ja sen takia me julistetaan evankeliumia, koska kun me julistetaan evankeliumia, niin usko alkaa syntymään. Me aletaan näkemään hengessä asioita, mitä me ei muuten ymmärretä. Pyhä henki alkaa herättelemään meidän sydäntä. Ehkä me koetaan jotakin asioita, mitkä on mennyt väärin. Ja Jumala saa mahdollisuuden toimia sun elämässä. Ja tänäänkin Jumala tutkii sun sydäntä sen takia, että hän voisi auttaa sinua. Sen takia, jotta hän voisi vapauttaa sinua. Mutta sinun tulee antaa hallintavalta. Ja jos et se on uudesti syntynyt, niin se on se ensimmäinen askel sanoa Jeesukselle, että anna mun synnit anteeksi, tuu mun elämään, anna mun syntyä uudesti pyhästä hengestä ja uusi elämä alkaa. Mutta sen uuden elämän alun jälkeen meidän tulee tehdä näitä kohdistuspisteitä, että onko kaikki hallintavalta hänellä vai ollaanko me alettu elämään itsellemme. Mutta annetaan tänään Jumalalle kaikki hallintavalta. Kun ajatellaan Israelin kansaa, kun heitä kuljetettiin sinne lunastamaan sitä luvattua maata, oli valtavat esteet ja jos Jerikon muuritkin oli siellä ensimmäisenä, niin olisiko he voinut ajatella, että no nyt keksitään semmoinen katapultti tai joku, millä me saadaan reikä tohon muuriin, että olisi tullut ikään kuin ihmisen taisteluksi ja ihmisen kyvyn kysymykseksi se luvatun maan valloitus, mutta eihän siitä ollut kyse. Vaan oli kyse siitä, että he oli kuuliaisia, että he antautuu Jumalalle, että he uskossa vaeltaa ja luottaa siihen, että Jumalalla on ratkaisu tähän tilanteeseen, jotta Jumala tulee puuttumaan, että Jumalalla on voima ja Jumalalla on mahdollisuudet. Ja kun he meni sinne Jerikon muurin eteen, niin Jumala kaato ne muurit. Ei ihmiset kaatanut niitä, vaan Jumala kaato nuo muurit. Ja uskon kautta tämä prosessi etenee, eli uskalla astua Jumalan suunnitelmiin. Uskalla antaa hänelle kaikki. Ja multa meni itseltä liian kauan tässä. Mä ajattelin, että musta ei oikein mihinkään mä pelkäsin puhua julkisesti ihmisten kanssa. Ja oli hyvin masentunut nuorempana. Ja oli monenlaista ongelmaa. Ja mä aina ajattelin, että mä oon huonompi kuin toiset. Ja mun elämä meni niin kuin ikään kuin sivuraiteelle. Mutta yhtäkkiä mä havahduin siihen, että hetkinen, tämä on mun taistelu siitä, otanko mä todesta Jumalan sanan. Jos Jumalan sana sanoo, että kaiken minä voin hänessä, niin silloin se on totta. Minäkin pystyn kaikkeen. Kaikki haasteet, kaikki asiat, kaiken lävitse, minä pystyn menemään hänen avullaan. En itseni avulla, vaan hänen avulla. Ja kun Raamattu sanoi, että mikään ei erota Jumalan rakkaudesta, ei mikään voima, niin silloin Jumala rakastaa minua ja Jumala haluaa viedä minua eteenpäin. Ja kun otin todesta nämä Raamatun lupaukset, niin asioita alkoi tapahtua. Uskalsin antaa hallintavallan Jumalalle. Menin Raamattu kouluun ja opiskelin. Siellä oli pitkä matka sieltä Pohjanmaalta Keski-Suomeen. Joka päivä ajoin se 100 kilometriä sinne ja takaisin opiskelemaan Raamattua. Mutta Jumala aukasi uuden sivun elämään. Pääsin pastoriksi helluntai-seurakuntaan ja nyt ollaan saatu perustaa vaimon kanssa yhdessä lähetysjärjestö ja julistaa evankeliumia. Ja saatiin julistaa noin 100 000 ihmiselle viime vuonna evankeliumia. Se on iso määrä. Ja miksi ne numerot on tärkeitä? Sen takia, koska jokainen numero on ihminen. Ja jokainen ihminen tarvitsee sen, että hän saa kuulla Jeesuksesta, Kristuksesta. Mutta se tapahtui. Kaikki nämä ihanat asiat. Ne alkoi tapahtua sen jälkeen, kun uskalti antaa hallintavallan Jumalalle. Koska hän tietää, mitä tehdä minun elämälläni. Hän tietää, mitä tehdä sinun elämälläsi. Hänellä on valmis suunnitelma ja se tulee toteutumaan, jos sinä annat siihen luvan. Jos sinä sanot niin kuin Jesaja sanoi, että tässä minä olen Herra, lähetä minut, niin Jumala tulee lähettämään sinut. Ja hän tulee varustamaan sinut. Ja Raamattu sanoo, että hän antaa meille voiman. Ja voima on annettu. Meillä on annettu tehtävä, Jeesus, että menkää kaikkeen maailmaan. Mutta apostolien teot, luku 2, siellä on annettu myös voima. Eli meillä on molemmat. Meillä on tehtävä ja meillä on voima.
Ja Jumala haluaa varustaa meitä tänä päivänäkin, että me saatais vietyä tuota tehtävää eteenpäin voimassa, Pyhän Hengen voimassa. Ja kaikessa on kyse Jumalan voimasta, Jumalan hengestä. Ei sotaväillä eikä voimalla, vaan millä, vaan Jumalan hengellä. Sillä me etenemme, Pyhän Hengen voitelussa. Ja kun mä haluan ymmärtää näitä hengellisen maailman realiteetteja, niin tiedätkö mikä mua innostaa? Tämä asia, että silloin kun me uskalletaan uskossa astua eteenpäin niille alueille, jossa Jumala meitä haastaa, niin mahdottomat asiat, ne muuttuu mahdolliseksi. Kyse ei ole meidän kyvyistämme, vaan kyse on Jumalan kyvyistä. Kyse ei ole meidän voimastamme, vaan Jumalan voimasta. Pyhän Hengen voimavaikutus ja Pyhän Hengen voitelus on todellista. Uskotko sinä tämän? Uskotko sinä tämän? Pyhänkin vaikuttaa sillä tavalla, että sinä pystyt niihin asioihin. Pyhänkin vaikuttaa sillä tavalla, että pelkureista tulee rohkeita ja meidän tulee julistaa evankeliumia. Jos ei miehet lähde, niin naiset lähtee. Jos ei naiset lähde, niin lapset lähtee. Jos ei lapset lähde, niin kivet huutavat, että Jeesus Kristus on Herra. Tämä sanoma tulee julistaa kaikkeen maailmaan. Ja onhan tämä hullutusta, koska ei tämä meidän viisautta ole, eikä tämä ole meidän kunniamme, vaan se on sitä, että me janoamme tässäkin hetkessä. Me janoamme, että Jeesuksen Kristuksen nimi kirkastuisi, jotta Pyhän Hengen voima tulisi läsnä olevaksi. Ei ole kyse siitä, että jos sanotaan vaikka hengen hedelmissä, niin arvokkuus ei löydy siltä listalta, että me olisimme niin kuin pitkä hattu ja semmoinen uskonnollinen johtaja ja arvokkaasti ilmoittaisimme tämän jostakin tornista tämän sanoman. Vaan Pyhän Hengen hedelmää on rakkaus. Pyhän Hengen hedelmää on ilo. Pyhän Hengen hedelmää on vapaus Jeesuksessa, Kristuksessa. Ja sitä me janoamme, sitä mitä on kirjoitettu Raamattuun, että tänään me saamme kokea sitä, että Jumala voi muuttaa meistä rakkaudellisempia, jotta Jumala saa pois meistä kovuutta, jotta Jumala voi ottaa pois uskonnollisuutta, omaa ylpeyttä. Ja niin kuin tuolla nuorella miehellä, hänellä oli rahan himo. Ei se ongelma ollut se raha, vaan rahan himo. Ja himo on paha asia, koska se ei tule koskaan tyydyttymään. Me pohjalaisina tiedetään, siellä on ollut iso ongelma, alkoholi ja alkoholismi. Ja kun nämä ihmiset, jotka alkaa juomaan, niin heillä on niin suuri jano, että se ei koskaan sammu. Se on kauheaa katsottavaa. Ja mullakin oli mun papan hyvä ystävä, sotaveteraani. Niin hän oli juuri tämmöinen mies, joka juovuksissa itki aina. Mä olin tullut uskoon, hän itki, että kun hän haluaisi tulla uskoon, mutta kun hän ei pysty, kun on tämä alkoholi. Ja se oli todella kova kipu. Mutta tiedättekö, miten armollinen Jumala oli? Mä tapasin tämän miehen yli 90-vuotiaana ja kysyin häneltä, onko nyt aika antaa täysi hallintavalta Jeesukselle. Ja hän sanoi, että nyt on se aika. Ja tämä mies rukoili, että älä päästä musta Jumala irti. Että anna mun kitua, että mä kuolin vuoteellani, voisin tulla uskoon. Mutta tiedättekö, hän menetti nämä vuosikymmenet elämästään sen takia, koska sielunvihollinen saatana valehteli hänelle, että hän ei pysty siihen, eikä hän olisikaan pystynyt. Mutta Jumalan voima olisi katkaissut nuo kahleet. Jumalan voima olisi ilmestynyt hänen elämäänsä ja tehnyt hänet vapaaksi. Mutta hän ei uskonut sitä. Ja sielun vihollinen sai vietyä hänet pimeyteen ja sidottua hänen silmänsä. Mutta tänään rukoillaan, että Jumalan Pyhä Henki todella aukaisisi meidän silmiämme, että meillä olisi samanlainen tilanne, että me oltaisiin ikään kuin, että ihmispelko pitäisi meidät vähän sivussa. Tai jonkinlainen ihmisylpeys, että eihän minä nyt ihan tässä kyllä Hannun kanssa mitään lippua heiluttele, että tulee vähän hihuliolo. Jonkinlainen tällainen pidättyvyys, ymmärrättekö? Tai joku tällainen kipu, mikä nousee omasta sydämestä, meidän taustoistamme, meidän kokemuksistamme. Että tuleekin tällainen, niin kuin, että me emme anna kaikkea, me annamme osan alueesta. Mä annan tämän. Ja joku saarnamies on sanonut myös tällä tavalla, että viimeisenä ihmiseltä tulee uskoon rahapussi. Että meidän tulisi olla myös kuuliaisia sillä alueella, aivan totta.
Mihin meidän tulisi investoida? Ei tähän maailmaan, vaan Jumalan valtakuntaan. Rakentaa hänen valtakuntaansa. Oletko tällä alueella uskollinen Jumalalle? Onko hallintavalta annettu hänelle? Ja on ihmeellistä, kun antaa hallintavallan hänelle, niin hän pitää huolen. Hän vie sun elämää eteenpäin ja hän tekee mahdottomat asiat mahdolliseksi. Hän pitää meistä huolen. Mutta tänään Jumala haastaa meitä tähän. Ja hän haastaa meitä sen takia, koska suurempia voittoja on luvassa. Suurempia taisteluja on tulossa. Eikä me kestetä näissä taisteluissa, jos ei me olla antautuneita Kristukselle. Jos ei hänelle ole annettu hallintavaltaa. Ja tiedättekö, se hallintavallan taistelu voi olla, on uskovaisilla nähnyt monesti, se liittyy katkeruuden alueelle. On tullut loukkaantuminen siskoon tai veljeen. Meidän kristillinen kenttä on tällä hetkellä hyvin tulehtuneessa tilassa. On paljon siskojen, veljen lyömistä ja pahan puhumista ja väärinkäsityksiä. Ja nämä on vihollisen ansoja siitä, että sinä antasit hallintavallan katkeruudelle ja sinun mielisi myrkyttyisi. Mutta tänään kaikki sielun vihollisen valheet tulevat paljastumaan, koska Jumalan pyhä henki vaikuttaa sillä tavalla, että me voimme nähdä näitä asioita. Me voimme ymmärtää näitä asioita, koska pyhä henki. Henki tekee meidät kykeneviksi. Hän haluaa vaikuttaa meidän keskellämme. Hän haluaa vapauttaa meitä. Hän haluaa antaa meille viisautta ja ymmärrystä. Niin kuin sanakin sanoo, jos joltakin puuttuu, niin anokoon. Jos et tiedä, mitä tehdä tilanteessasi, niin ano viisautta. Ja Jumala on luvannut antaa sitä niin, että sinä pääset eteenpäin. Ja kun me ajatellaan tätä asiaa, hallintavalta, niin hebraiskirjeen 11. luku. Siellä on miehiä ja naisia, jotka olivat antaneet hallintavallan Jumalalle. Ja mitä he saivat aikaan? He kukistivat valtakuntia. He saivat omaisiaan pois kuolleista. He kestivät kaiken pahan puhumisen ja pilkan. Ja he julistivat rohkeasti Jumalan sanaa. Ja he pystyvät jopa kuolemaan uskonsa puolesta marttyyreinä. Mutta nämä olivat niitä uskon sankareita, mutta he olivat antaneet täyden hallintavallan Jumalalle. Luetaan tähän liittyvä Raamatun kohta, Luukas 9:23. Jos joku tahtoo minun perässäni kulkea, hän kieltäköön itsensä ja ottakoon joka päivä ristinsä ja seuratkoon minua. Sillä joka tahtoo pelastaa elämänsä, hän kadottaa sen. Mutta joka kadottaa elämänsä minun tähteni, mitä tapahtuu? Hän pelastaa sen. Jeesus sanoo täällä samaa asiaa. Anna hallintavalta Jumalalle. Sinä et osaa pelastaa omaa elämääsi. Sinä et tule löytämään onnea uudesta parisuhteesta. Sinä et tule löytämään onnea rahasta tai menestyksestä tai opintourasta tai työurasta. Elämä löytyy Jeesuksen Kristuksen luota. Ja tänään elämän virta on auki. Jeesus sanoo, jolla on jano, tulkoon ja juokoon elävää vettä. Ja se virtaa tänään jokaiselle, jolla on jano, jokainen, joka päättää, että minä annan kaikkeni. Minä haluan olla täynnä pyhää henkeä. Annetaan hänelle elämän hallintavalta. Ei kadoteta elämämme, vaan annetaan elämämme Jeesukselle, Kristukselle. Hän osaa viedä sen voittoon. Ja Jumala etsii niitä ihmisiä, jotka laittavat kaiken toivon Jumalaan ja luottavat häneen joka olosuhteissa, sitoutuvat Jumalaan. Ja Israelin erämaan vaellus oli tätä, että Jumala halusi sitouttaa nämä ihmiset itseensä. Hän lähti pilvellä johtamaan, joskus hän pysähtyi ja tehtiin leiri, oltiin kuukausipaikassa, joskus oli vain yksi päivä. He eivät osanneet niin kuin arvioida, että ei ollut ihmislogiikkaa, että nyt me tehdään näin ja näin, vaan heidän piti seurata jatkuvasti sitä pilveä, sitä tulen hohdetta. Se oli koulutusta heille, ei heillä ollut sitä hallintavaltaa, vaan se oli Jumalalla ja Jumala koetteli heitä, koska olivat lähteneet Egyptistä, mutta olivat matkalla kohti luvattua maata, mutta
Mutta kun he joutuvat erämaahan, niin ne olosuhteet, ne alkoi vaivaamaan näitä ihmisiä. Vaikka juuri näissä olosuhteissa Jumala olisi opettanut heille, että hei, minä vien teitä suorinta reittiä kohti luvattua maata. Minulla on teille tie, minä pidän teistä huolen, minä annan teille mannaa taivaasta, enkelien leipää, minä annan teille elävää vettä, minä pidän teistä huolen. Ja me ollaan tällä omalla erämaa vaelluksellamme ja aletaanko me napisemaan näistä olosuhteista, vaan luotetaanko me Jumalan, että Jumala kasvattaa meidän uskoamme. Mutta tuo sukupolvi alkoi napisemaan siellä erämaassa ja he kulki mutkille. Mutta sitten uusi sukupolvi, joka oli kasvanut niissä vaikeissa olosuhteissa, joka oli nähnyt sen, että ei kannattanut napista. Huonosti kävi isille ja äitille. Tosi huono tilanne oli, kun he alkoi kapinoimaan siellä lähteellä ja he oli nähneet kaikki ne tapahtumat. Mutta tästä sukupolvesta oli kasvanut sukupolvi, joka tiesi, että kannattaa luottaa Jumalaan. Kannattaa antaa hänelle kaikkensa. Hän toteuttaa sanansa. Hänellä on tie, vaikka me ei aina tiedetä. Hän antaa vettä vaikka kallioista. Hänellä on kaikki hallinnassa. Ja tämä oli se sukupolvi, joka meni ottamaan luvattua maata valtaansa. Ja Jumala haluaisi kasvattaa meidän uskoamme tällä tavalla. Jokainen meistä joutuu tehdä valinnan. Sinun erämaasi. Toiko se sinulle katkeruutta? Vai sinun erämaasi? Toiko se sinulle uskoa, että Jumala oli kanssasi? Hän vei sinua eteenpäin. Hän piti sinusta huolta. Mutta Jumala haluaa antaa meille uskoa, jotta me kyettäisiin mennä eteenpäin elämässä. Jotta me kyettäisiin mahdottomiin tilanteisiin. Huomaatteko tämän kehitysprosessin? Siellä erämaassa oli haasteet. Siellä opittiin luottamaan Jumalan huolenpitoon. Mutta kun sieltä päästiin pois, niin sitten alkoi luvatun maan valloittaminen. Ja niihin haasteisiin piti kouluttaa. Kun tuli suuria muuria, kun tuli jättiläisiä, kun tuli vihollisarmeijoita, niin he tiesi, että Jumala sotii nämä taistelut. Jumala on meidän puolellamme. Se oli se Jumalan koulutus ja sitä se on myös meillekin. Kun me ollaan menty oma erämään lävitse, niin me tiedetään, että Jumala auttaa meitä joka haasteessa ja koljatit tulevat kaatumaan Jeesuksen nimessä, koska hänellä on voima ja hän auttaa meitä. Mutta anna uskon vaikuttaa sillä tavalla, että usko alkaa puskemaan läpi sinun tilanteestasi. Ja kun israelit oli ylittänyt sen punaisen meren, niin silloin oli kaikki uskoa täynnä. Kun näki, että tuli niin kuin tämmöiset isot patsaat, olisi ollut mukava kävellä siellä pitkin merta, olisi sormella vetänyt niitä vesimuuria, jotka oli tullut ja kahtonut, kun Israelin armeija tulee perästä. Olisi ollut jännä tilanne ja oli täynnä uskoa, että kyllä meidän elävä Jumalamme hoitaa kaikki tilanteet. Varmaan joka mies oli täynnä uskoa. Mutta kysymys on tässä. Kuka oli täynnä uskoa silloin, kun oli hiljasta ja vihollinen lähestyi? Se oli se tilanne, jossa usko punnittiin. Ja Mooses varoitti kansaa, että älkää nyt napisko ihan muutama minuutti, sekunti, kohta Jumalan tekemässä tien. Mutta kansa ei malttanut. Ja samalla tavalla meidän tulisi luottaa, että Jumala tekee meille tien. Jumala näyttää meille hengellisen todellisuuden. Jumala näyttää, mitä hän on tekemässä. Jumala on meidän kanssamme. Hänellä on kaikki hallinnassa, vaikka meistä joskus näyttää, että tilanteet on sekavat. Ja mulla on Pohjanmaalta semmoinen mukava kokemus. Kun pienenä poikana meillä on semmoinen, niin kuin siellä on Vuorenmaan semmoinen laskettelurinne. Ja se on semmoinen kilpailu, että kaikki sai tehdä semmoisen erikoisen lasketteluvälineen. No hei, mä löysin sieltä meidän tallistani vanhan keinun. Mä saasin sitä keinusta jalat poikki ja laitoin sukset sinne alle. Ja sitten polkupyörän ratiin ja tein siitä semmoisen niin kuin pappatunturi pleksi. Ja sitten tuli aika hienon näköinen. Ja sitten isäntä sanoi, että nyt tämähän pitää viedä tuonne kilpailuun. Mutta sitten kun mä olin ujo poika, mä sanoin, että en minä halua mihinkään kilpailuun. Että huvikseen nyt rakentelija. Sanoin, että ei, että kyllä nyt tämä viedään sinne kilpailuun. Että osallistutaan siihen, kun erilaisilla laitteilla sitten laskettiin se mäki alas, siellä oli sohvia ja kaikkea. Se on niin kuin hauska tapahtuma. Ja mä oon hävetti, että en minä halua sinne, mutta sinne me mentiin ja mentiin sinne mäen päälle. Ja mä muistan sen tilanteen, kun mä olin ihan varmaan 10-vuotias, niin mua hävetti niin paljon, että mä aloin itkemään, että en minä halua, minä tuun autosta pialle. Ja sitten sitä, no tuu istumaan ja katsotaan, että mitä tässä tapahtuu. Tuu nyt istumaan. Se oli isäpuoli hyvin viksu, hän nosti sen lasketteluvälineen, sen suksikeinon siihen maahan, että tuu nyt istumaan ja katsotaan, mitä tässä tapahtuu, että kaikki on ihan hyviä. Kun mä istuin sinne suksikeinuun, niin tapahtuikin niin, että hän puski mut sitä mäkeä alas.
Ja mä aloin itkemään, mä itkin, että voi ette, minä haluan, että... Sitten yhtäkkiä alkoi se kuuluttaja puhumaan, että täältä tulee tällainen suksikeinu, ja sitten ne ihmiset alkoi taputtaa, ja sitä laskemisen aikana mun mieli muuttui 100%. Mä ajattelin, se oli valtava, kun pääsi sinne alalle, niin ihmiset taputti käsiään. Ja mä sain palkinnon siitä. Mä olin numero 2. En sentään ihan 1, mutta numero 2. Ja mä oon tytöllekin monesti näyttänyt sitä semmoista lasilintua, jonka mä sain siitä, että onpa valtava palkinto. Mutta hei, siellä oli isä, jolla oli tilanne hallinnassa, ymmärrättekö? Siellä oli isä, jolla oli tilanne hallinnassa. Siellä oli isä, jolla oli tilanne ymmärrys. Mutta minun sydämessäni hallintavalta oli ihmispelolla. Mutta isällä oli parempi ymmärrys. Hän ajatteli, että nyt kun hän vähän puskee tuota poikaa, niin se poikakin ymmärtää, mikä on tilanne. Ja syntyi oikeanlainen ymmärrys tilanteesta. Ja tällä tavalla mä rukoilen, että Jumala saisi ikään kuin vietyä meitä meidän erämaan haasteiden lävitse, koska meillä on vääränlainen näkökyky, vääränlainen ymmärrys, niin kuin se rikas mies. Hän ei ymmärtänyt, hän ajatteli, että kaikki on rahasta kiinni. Kunhan on rahaa, niin on turvaa. Mutta ei hänen turvansa rahassa ollut. Hänen turvansa olisi pitänyt olla Jumalassa. Hänellä oli vääränlainen käsityskyky. Ja Jeesus yritti tehdä samaa tälle rikkaalle miehelle, että mene ja myy pois ne. Että olisi herätellyt sitä kaveria, että hän olisi lähtenyt seuraamaan Jeesusta Kristusta. Ja kyllä, mä oon monesti miettinyt tämän Raamatun kohdalla sitä, että olisiko hän ollut yksi Jeesuksen opetuslapsista. Niistä, jotka olisi mennyt ajamaan riivattuja pois, parantamaan sairaita. Miten paljon parempaa olisi ollut tarjolla. Mutta hän tyytyi rahaan. Hän tyytyi vain tämmöiseen alhaiseen elämän sisältöön. Joku tyytyy semmoiseen menestyvään uraan. Tai rahaan. Tai että on hieno kesänyökki. Tai on joku iso paatti. Tai joku juttu vaan. Mutta Jumala tarjoaa meille todellista elämää. Elämää. Yltäkylläistä elämää. Vapautta. Luetaan vielä oikein tämä Galattalaiskirjeen kohta, koska siellä sanotaan Galattalaiskirje luku 5. Ja siellä puhutaan siitä, että todella Jeesus tekee meidät vapaaksi. Hän on halunnut vapauttaa meidät vapauteen ja hän tulee vapauttamaan meidät vapauteen. Galattalaiskirje 5:1. Tämä olikin Efesolaiskirja. Mä ajattelin, miten se ei ollut sama kohta, mutta mennään tästä taaksepäin. Vapaus Kristuksessa, 5. luku. Vapauteen Kristus vapautti meidät. Pysykää siis lujina. Älkääkä antako uudestaan sitoa itseänne orjuuden ikeeseen. Ja nyt kun me ollaan käsitelty tätä rikasta miestä, niin ymmärrätkö samalla lailla minun kanssani, että tämä Raamatun kohta puhuu juuri tästä sydämen hallintavallasta. Ei mennä sinne orjuuteen, missä ollaan oltu, vaan pysytään vapaudessa, Kristuksessa. Ja annetaan Jumalan hoitaa meitä. Ja annetaan Jumalan voiman vapauttaa meitä tänä päivänä. Ja annetaan Jumalan pyhän hengen tuulen puhaltaa uutta elämää. Annetaan hänelle kaikkemme. Ja ollaan tänään semmoisia vilpittömiä uskovia, lapsenomaisia uskovia. Että ajatellaan tällä tavalla, että Jumala on täällä meidän keskellämme. Hän hoitaa meitä. Hän vastaa sinun rukouksiisi. Hänellä on kaikki mahdollisuus. Ja mitä mietit, kun tulet tähän tilaisuuteen? Onko Jumala voimallinen ilmestymään sinulle? Onko Jumala voimallinen viemään sinua eteenpäin? Totta kai, koska hän sanassaan näin sanoo. Hän on valmistanut sinulle tien, jota kulkea. Hänellä on suunnitelma sinun elämääsi. Älä anna minkään harhapolun viedä sitä pois sinulta. Annetaan tänään kaikki hänelle ja hän tulee ilmestymään sinun elämääsi. Ja haluan muutamia asioita nostaa siitä, että miten me voidaan antaa hallintavaltaa Jumalalle. Niin meidän tulee sitoutua Jeesuksen Kristuksen evankeliumiin. Yksinkertaiseen evankeliumiin. Koska hänessä asuu kaikki täyteys. Koska hänessä on syntien anteeksi antamus. Koska hän on Jumalan kuva. Ja Jeesuksen Kristuksen evankeliumi, se yhdistää meitä toisiin uskoviin. Se vapauttaa meitä. Siinä on voima, joka muuttaa meitä. Tuo yksinkertainen sitoutuminen yksinkertaiseen ilmoitukseen siitä, että Jeesus teki kaiken sinun puolestasi. Että hän lunasti sinut vapaaksi. Ja se on totta. Uskotko sinä tämän? Tämä ei ole mitään feikkisanomaa. Tämä ei ole mitään virtuaali todellisuutta, vaan tämä on totisinta totta. Ne naulat, joilla Jeesus ristiin naulittiin, ne oli aitoja nauloja.
Ja se ylösnousemus, jonka Jeesus teki, se oli aito ylösnousemus Pyhän Hengen voimassa. Ja se Pyhän Hengen voima, joka helluntaina vuodatettiin, se oli aito Pyhän Hengen voima taivaasta. Ja se on todellista voimaa. Mutta haastan sinua sitoutumaan tähän yksinkertaiseen sanomaan evankeliumiin. Ja sitoudu Jumalan sanaan. Älä mene yli, äläkä mene ali Jumalan sanan. Jos Jeesus opettaa sinua jossakin, jollakin tavalla, niin sitoudu hänen opetuksiinsa. Se on sitä ojentautumista häntä kohti. Ja sitten sitoudu Pyhän Hengen johdatukseen, eli Jeesuksen seuraamiseen. Tänään sanotte, minä seuraan sinua. Vie sinä, koska sinä tiedät paremmin, minne viedä. Ja voittoja tulee. Ja sitoutuminen pyhityselämään. Jos sinun elämässäsi on syntiä, niin sitoudu tänään pyhityselämään. Jumala auttaa sinua. Sinulla voi olla nolo-ongelma, eikä me pyydetä kaikkia nyt tulla tänne kertomaan kaikki teidän nolot ongelmanne. Ei, vaan me sanotaan, että Jumalan voima on täällä. Ja hän tietää sinun noloutesi. Jos sinä taistelet jonkun asian kanssa, niin sitoudu pyhityselämään. Hän tulee muuttamaan sinut, jos sinä annat hänelle hallintavallan. Uskotko tämän? Kyse on Jumalan voimasta. Ja luovu omasta elämästäsi, niin kuin me luettiin tuo, että ota oma ristisi ja luovu omasta elämästäsi. Sitoudu Jumalan antamaan elämään ja Jumalan antamaan suunnitelmaan. Tämä on yksinkertainen asia. Tee tämä päätös. Minä sitoudun, Jumala, sinun antamaan elämääsi, sinun suunnitelmaasi. Vaikka se veisi Afrikkaan, niin minä menen. Minäkin olen yksi lentopelkoinen kaveri ja joka kerta lentokoneessa aina, että Herra auta ja taas tuntuu epämiellyttävältä ja silti koko ajan pitää vaan lennellä. Mutta Jumala on ollut valtavasti läsnä ja nyt viime kerralla haluan rohkaisuksi jakaa, että kun tuli tämmöinen oma taistelu, että kun lensin nyt viime kerralla Ugandaa tammikuussa, niin että voi että minä olen tämmöinen niin kuin osaamaton pohjalaispoika. Tämmöinen sävy alkoi tulemaan. Ja kyllä nuo amerikkalaiset, ne osaisi kaiken valmiiksi paremmin. Ne osaa englannin hyvin. No, ne puhuu sitä äidinkielenä. Ja mitä mä menen sinne sönkkäämään. Ja tuli tämmöinen kipu. Todellinen kipu. Ja sitten mä olin rukoillut, että Jumala, mua niin heikotuttaa. Oli toinen lento jo 6 tuntia lentänyt ja taas seuraava lento. Ja ei ollut tullut nukuttua. Ja rukoilin siinä, että Herra, oletko sinä minun kanssani? Että mistään muusta ei kyse, että minä täällä omalla matkalla olen. Vaan kun Raamattu on kirjoitettu, että menkää ja julistakaa evankeliumi kaikkeen maailmaan. Niin Herra, sen takia minä täällä olen. Mutta oletko sinä minun kanssani? Sinä sanot minulle käskyn lähteä. Mutta missä sinä olet? Ja rukoilin tätä sydämen hädässä, niin tiedättekö mitä tapahtui? Ihmeellinen asia siellä lentokoneessa. Siitä vierestä, mistä istuin, siinä oli puolalaisia, toisella puolella oli muslimia. Yksi kävi kumartanassa siellä kohti Mekkaa. Ja semmoinen sekainen porukka, mutta ne puolalaiset oli siinä toisella puolella. Yhtäkkiä noin 10-12-vuotias poika niin sai kohtauksen siitä mun vierestä. Se meni heti tajuttomaksi. Sitten sitä nousi yksi puolalainen kaveri. Ja hän sanoi, että hän on neurokirurgi, kun sieltä tuli sitä lentohenkilökuntaa. Sitten ne toi happipulloon. Ne laittoi siihen mun viereen käytävälle sen pojan makaamaan. Se oli niin kuin kivi siinä. Sen isä murtu. Se oli paniikissa. Me oltiin jossakin Afrikan yläpuolella lentokoneessa. Se oli paha tilanne. Kaikki hiljeni. Kaikki oli hiljaa. Se muslimikin lopetti omat touhunsa siinä vieressä. Kaikki oli hiljaa ja se lentohenkilökunta, että ei me voida luottaa, että tämä toinen on se neurokirurgi, että meidän pitää viedä se sitten tuonne etuosaan lentokoneen oman lääkärin hoidettavaksi. Ja se tilanne eteni ja se paheni ja sen keskellä, tiedättekö mitä tapahtui? Jumala puhui sydämme, että rukoile tuon pojan puolesta. Niin siinä hetkessä tuli monta tekosyytä, että eihän minä voi rukoilla, että mikään afrikkalainen herätyskokous ole, että tuossa vieressä on tuo muslimikaveri ja täällä tulee tämmöinen hengen sotakin, että miten mä täällä voi ruveta toimimaan, että nehän ymmärtää mut täysin väärin. Ja sitten kun mä olin käynyt tämän väännön, niin uudestaan, että rukoile tuon pojan puolesta. No sitten mä keksin vielä parempia syitä, että no eihän se isä välttämättä edes halua, että sen puolesta rukoillaan. Että tämmöisiä tekosyitä löytyy paljon ja ajatelkaapa. Itseäni yksi lentokoneessa, muslimi istuu vieressä, niin siinä koetellaan sitä omaa heikkoutta. Mutta yhtäkkiä mä hiljennyin siinä ja mä rukoilin, Jumala, mä annan sulle hallintavallan. Tapahtukoon sun tahtos. Mä en ymmärrä, mä en osaa. Ilmesty sinä. Ja mä päätin, että ihan sama mitä nuo ajattelee. Mä oon kuuliainen Pyhälle Hengelle. Ja mä käännyn sen isän puoleen ja sanon, että excuse me, I'm a pastor.
I see that the situation is bad. Can I pray for your son? Eli nämä sanat mä sanon. Ja se isä yllätyksekseen, se ymmärti, mistä on kyse. Sano, please, please, pray for my son. Pray for my son. Ja se tämä poika oli siinä, niin kuin kivi siinä vieressä. Ja mä menin siihen lähelle ja laitoin käteeni tällain ristiin sen pojan käteen. Ja sitten sanoin, että Jeesuksen nimessä nouse ylös. Niin jättekö, mitä tapahtui? Siinä hetkellä se poika avasi silmänsä ja nousi ylös. Halleluja! Ja mikä oli sen koko tapahtumaketjun se ratkaiseva hetki, oli se, että mä annan hallintavallan Jumalalle. Koska Jumala tekee suuria tekoja. Jos sä uskallat näin tehdä, niin tiedättekö, ei meidän tarvitse evankeliumia puolustaa. Evankeliumi tuo oman menestyksensä. Kun mä tiesin, kun mä astuin sieltä Entebbeen lentokentältä, nyt alkaa tapahtumaa. Ja sitä isää kätteli, se isä kiitti, että kiitos kun rukoilit poikani puolesta. Ja mä tiesin, että evankeliumissa on Jumalan voima. Ja kun silloin julistettiin, näki satojen ihmisten tulevan uskon. Se oli suurin tilaisuus, mikä meillä on ollut. Tuhansia ihmisiä pakkautui sinne kaupungin tilaisuuteen, mikä me pidettiin pormestari aukiolla. Ja näki ne ihmisjonot, jotka tuli uskoon. Ja kaikki se Jumalan voima, joka vaikutti siellä. Niin ajattelin, että tosiasia on se, että evankeliumissa on voima. Mutta en olisi mennyt sinne, jos en olisi tehnyt tätä tahtomaailman ratkaisua, että Herra, kaikki sinulle, annan kaiken sinulle, haluan sinua seurata, ei minun ymmärrykseni mukaan, vaan sinun ymmärryksesi mukaan. Jumala, vie sinä minut sinne, minne haluat. Ja kun olin siellä Afrikan herätyskokouksessa, niin elämä alkoi virtaamaan mun kuolleisiin luihin. Ja mä koin semmoista iloa ja pyhän hengen voitelua, että en ollut koskaan kokenut. Mä koin, että nyt mä elän, nyt mä oon sillä paikalla, jossa evankeliumi menee läpi. Mä näen ihmisten tulevan uskoon. Mä näen, kuinka pyhä henki toimii. Mä näen ihmeitä ja merkkiä. Mä oon niin iloinen kaveri. Mä saan tanssia afrikkalaisten kanssa. Mä saan olla vapaa Kristuksessa. Ja kaikki tää tapahtui sen takia, että mä uskallin antaa hallintavallan hänelle. Ja mitä tapahtuu sinun elämässäsi? Oikein innostaa ajatella, mitä Jumala voi tehdä, kun annat hallintavallan hänelle täysin. Kun astut pois peloista, teet parannuksen synneistä, annat anteeksi katkeruuden aiheet toisille uskoville, puhdistaudut Jeesuksen verellä ja uusi voima tulee. Oikein koen, että tämä on eläväksi tekevää voimaa täällä tänään. Tämä on tämmöinen varustautumishetki, missä Jumala varustaa tulevia päiviä varten. Ja tänäänkin evankeliumissa on voima. Uskotko sinä tämän? Usko syntyy julistuksen kautta. Me olemme julistaneet evankeliumia. Onko usko tullut sinun sydämeesi? Jos usko on tullut sydämeesi, niin silloin alkaa tapahtumaan. Koska evankeliumissa on voima. Koska pyhä henki on täällä ja hän tekee eläväksi Jumalan sanan. Hän koskettaa sinua, hän muuttaa sinua, hän vapauttaa sinua, hän antaa sinulle tulevaisuuden, hän antaa sinulle toivon, hän tulee ilmestymään sinun synkkyyteesi, sinun pimeyteesi. Jumala on hallintavalta sinun elämässäsi. Hei, siskot ja veljet, ylistetään elävää Jumalaa tässä hetkessä, koska hän on hallinnassa. Tuodaan hänelle kiitosta. Nostetaan hänen nimeänsä ylös sillä tavalla, että koroitetaan Jeesusta, Kristusta. Koroitetaan Jeesuksen nimen voimaa. Ja tässä hetkessä, te ketkä olette sairaita, laittakaa kätenne vaikka sen sairaan paikan päälle, on se pääkipua, mitä tahansa. Jumala voimallinen auttamaan sinua. On sinun ongelmasi, asiasi, mikä tahansa. Jos on masennusta, pyydä Jumalalta valoa mieleesi. Jos sinulla ei ole tulevaisuutta, niin Jeesus tuli, että sinulla olisi tulevaisuus ja toivo. Hän tuli päästämään vangittuja vapauteen. Hän tuli tuo
tuomaan iloilyä sinne, missä on murhetta. Hän tuli avaamaan vankisellin ovet. Hän tuli sinua varten. Hän tuli tuomaan tämmöisille särkyneille sydämille uuden toivon. Hän on täällä. Anna hallintavalta Jeesukselle. Anna kaikkesi hänelle. Rukoile Pyhän Hengen tulta. Tehdään tästä helluntaikokous tänään. Tehdään uusi helluntaikokous, jossa rukoillaan, että Jumala, täytä meitä Pyhällä Hengellä ja lähetä meitä eteenpäin. Auta, että voimme elää elämämme, että ihmispelko, kaikki tämmöiset kahleet, ne katkeaa Jeesuksen nimessä. Tässä hetkessä ihmispelko katkeaa sinun elämästäsi, jos sinä lähestyt häntä ja ojennat tuon pelkosi ja sanot, että Jumala, katkaise tämä kahle. Sinulla on voima tehdä se, jos sinua masentaa, sinulla on synkeä mieli. Jumala täyttää sinun ajatuksiasi hänen ajatuksillaan. Hänellä on valoisa tulevaisuus sinulle. Ei hän vie sinua pimeyteen, vaan erämaan läpi johtaa reitti kohti luvattua maata. Uskotko sinä tämän? Sinua odottaa päämäärä ja Jumala tulee ilmestymään sinne päämäärään. Hän tulee vapauttamaan sinua. Koen, että täällä on monta ihmistä, joita Jumala kutsuu. Nyt on kyse kutsuista. Täällä on sanan julistajia, täällä on evankelistoja. Jumala haluaa, että sinun miekkasi on terävä. Jumala haluaa, että sinä olet täysin antautunut mies ja täysin antautunut nainen hänelle, jotta hän voisi yhä enemmän sinua käyttää. Ja tässä hetkessä myös armolahjat on osa tätä pakettia. Jumala haluaa, että armolahjamme ovat hänen käytössään. Ei pidä täynnytä, ei oteta hallintavaltaa pois Pyhältä Hengeltä, vaan sanotaan Jumalalle, vaikuta minussa sillä tavalla, kun sinä parhaaksi katsot. Vaikuta minussa profetaalista sanaa, kielellä puhuisen armolahjaa, mitä tahansa se on, kunhan sinä vaikutat. Minä annan sinulle hallintavallan elämääni. Ja jos sä haluat olla vaan hiljaa, levätä Jumalan läsnäolossa, niin istu sinä hiljaa ja rukoile, että Jumala täyttää sun sydäntäsi. Kyse on Jeesuksesta Kristuksesta. Kyse on hänen evankeliumissa voimasta. Oi Jeesus, rakas, me koroitamme sinun nimeäsi. Me tuomme kiitosta sinulle, joka olet päästänyt meitä vangettuja vapauteen. Voi kuinka suuri voima sinulla on. Me koroitamme sinun nimeäsi yli kuoleman, yli pimeyden vallan. Herra, käyköön tyhjäksi perkeleen teot tässä hetkessä. Ja Herra Jeesus Kristus, puhdista verelläsi meitä kaikesta synnistä sillä tavalla, että me saamme kokea puhdasta omatuntoa sinun edessäsi. Ja kiitos Jeesus, että voittoja tulee tapahtumaan tulevina päivinä. Sinä varustat kansaasi uudella voimalla. Sinä annat väsyneelle voimaa niin, että he kohoavat siivilleen kuin kotkat. Kiitos Jeesus. Täällä on joku, joka on todella väsynyt. Jumala haluaa uudistaa sinun voimasi. Täällä on ihmisiä, joilla on tämmöisiä sisäisiä taisteluja. Taisteluja pelkojen kanssa. Tuntuu, että sä pelkäät ihmisiä ja asioita. Mutta Jumala haluaa vapauttaa sinut. Anna ne pelot Jumalalle. Sano, että Jumala, tässä on minun pelkoni. Ota pois ne. Ja hän tulee ilmestymään, koska Jumalan rakkaus ja pelko ei voi olla yhtä aikaa sydämessä. Päätä, kumpi sinun sydämessäsi on. Onko siellä pelko vai onko siellä Jumalan rakkaus? Ja rukoillaan yhdestä sydämestä, että Jeesus Kristus täyttäisi meitä hänen hengellään, jotta hän lähettäisi Pyhän Hengen voiman ja rakkauden sillä tavalla, että ihmissydämestä lähtisi tuo pelko pois, lähtisi pelkuruus pois, jotta tulisi Jumalan rohkeus, jotta tulisi Jumalan mieliala ja jumalallinen ymmärrys sillä, että mitä meidän tulisi tehdä elämällämme. Kiitos Jeesus, että sinä puhallat uutta tuulta, sinä puhallat uutta tuulta tässä hetkessä. Nyt palvotaan Jeesusta seurakuntana. Ole vapaa. Ole vapaa hänen edessäsi rukoilemaan, tuomaan asioitasi. Kohta kätesi hänen puoleesi. Tai istu hiljaa hänen läsnäolossasi. Hän on täällä. Hän on täällä. Tulee tämä laulu mieleen, että hän on täällä. Hän on täällä. Hän on täällä. Parantamassa, hoitamassa, lohduttamassa, varustamassa, vapauttamassa. Tunnetko sinä tämän voiman? Jeesuksen Kristuksen veren voiman, Pyhän Hengen rauhan, Pyhän Hengen rakkauden. Se tulee niin kuin tuuli ja se täyttää meidän sydäntämme.
Ja se pelko, se alkaa etääntymään. Se alkaa etääntymään mielestäsi. Ja sinulla alkaa nousta uutta rohkeutta. Uudenlaisia ajatuksia. Koska Jumalalla on hallintavalta sinun sydämessäsi. Ja hän alkaa luomaan uutta elämää Jeesuksen Kristuksen nimessä.